kasvihuoneen hommissa ja hiukan mennään tulla. Siinä on nyt yksi kaari taas valmiina ja nämä on nyt näitä erilaisia kuin mitä meillä oli tuossa ensiksi. Siellä on vähän maalattu, yllättävän hyvin kuivuu. Toi on nyt, mä vedin vähän uudestaan vielä siihen, niin se vaatii kyllä pintamaalia, mutta mä luulen, että se ei kuivu oikein näillä keleillä. Niin. Eli mitä maalia, motoksia, sinkkispray, tää on koettu hyväksi. Sitten siinä on ihan tuollaista vannenmaalia pintaan. Mikä tässä nyt tuli eri lailla, kun tässä on 2 tuommoista tasamittaista kaarta, niin siitä jää se tuommoinen 10 senttiä vajaaksi. Plus sitten meillä ei ole niin pitkiä jalkoja, niin siitä tulee se toinen 10 senttiä. Niin yhdistettiin sitten tuommoisesta lyhyemmästä jalasta pätkä tonne väliin. Niin se on ihan tasamittainen sitten noiden kanssa, mitä meillä on tuolla jo. Ja nyt me mennään laittamaan toi paikalle. On tullut kivoja kommentteja, että hyvin edistyy omasta mielestä ei niin hyvin. Tai siis näitä on tehty kyllä aika nopeastikin joskus, mutta tähän aikaan vuodesta se on hiukan haastava ja sitten kun on muitakin hommia. Siinä on kuitenkin nyt 4 samankokoista ja näyttää mun mielestä tosi hyvälle, kun ne on saman mittaisia. Seuraavaksi siihen saa yhden vielä tätä toista mallia ja sitten joutuu laittaa sokkeli lisää. Niin toi pääsee jatkamaan. Mutta eihän meillä nyt ollutkaan näitä kuin 8. Ja siellä on 2 kaartaa ei ole vielä aloitettu. Et me pystytään nyt sitten vielä laittaa niin kuin 2 lisää, jos me laitetaan sokkeliin. Mutta kauheasti tuossa tuntuu olevan, en tiedä miten se näkyy teille. Mutta sillä ei sinänsä suurta merkitystä se on mitä se on, mutta kyllähän näitä nopea tekisi, kun olisi rahaa, että ostaisi kaikki kerralla ja olisi vaikka joku lämmin halli, missä tiedättekö tekisi noin kaikki valmiiksi. Ja sillä mä suurin piirtein tein sen 1 rungon ja siinä ei mennyt kuin pari päivää. Tätä on tahittu varmaan jo pari viikkoa, varmaan enemmänkin. Mutta tehdään aina sen mukaan, kun on rahaa käydä ostaa lisää kamaa ja aikaa tehdä sit muilta hommilta. Tietysti täytyy aina motivaatiokin löytää. Se on onneksi aika hyvin kohdalla. Nyt mennään tekemään toinen tommonen erilainen kaari. Ja sitten sitten joudutaan, tai jollei laitettaisi nyt jo sokkeliin, mutta mun mielestä oli vähän tuore. En tiedä. Täytyy tutkia. Nyt ei kyllä sadetta ole, mutta sitä ei haluaisi tuoreena laittaa. Kyllä on hyvin lähtenyt lumet veke. Semmonen muuten mulla on tässä nyt, että mä kattelin podcastia. Se oli muistaakseni No-Till Growers podcasti, niin siinä pähkäiltiin sitä, että mikä pituus on hyvä. Et niin kuin metreinä, siellähän puhutaan niin kuin jaloissa, fits. Niin siinä oli niin kuin 20 metri, reilu 20 metri ja sitten 40 metri. Niin heidän mielestä ainakin se 40 metrinen, niin siinä tulee siinä ongelmia, että se kesäkuumalla niin sen viilentäminen on vähän vaikeaa. Nämä meidän kasvihuoneet on vähän niin kuin katepillaritunnelin ja sitten niin kuin varsinaisen kasvihuoneen väliltä. Nehän on jonkun verran korkeampia ja katepillarit on taas vähän matalempia.
Toki näitäkin voisi korottaa, mutta se ei auta yhtään siihen, kun se pituus on sit. Ja mä rupesin sitä omassa henkessäni miettimään, niin tuollainen 20-metrinen viilenee kyllä huomattavasti helpommin, kun siinä on nuo ikkunat. Sekin on vähän pitkä, mutta toimii paremmin ainakin kuin se reilu 30-metrinen, mikä meillä oli tuolla toisella puolella. Niin mietitään, Myssy on nyt päässä siinä mielessä, että ehkä ei tehdäkään tästä 30 metristä. Vaan jos tehdäänkin näistä niin sisarukset tähän 220 metristä, mutta mäpä käännän tonne. Sitten taas meidän käyttöön tommonen 10 metrinen, niin se on vähän turhan pieni. Siinähän on 4x10, eli toi on hiukan vajaa. Siinä on hiukan kapeammat nuo välit. Niin siinähän on 44, mikä on niin kuin monessa käytössä tosi iso kasihuone harrastekäytössä. Niin me mietittiin vaimon kanssa, että jos joku haluaisi tollasen kasihuoneen, siis samalla tyylillä tehdään, mutta olisi uudet muovit, uudet puuosat, kaikki, niin silloin me voitaisiin tehdä tähän tämä 20-metriseksi ja jatkaa sitten toinen 20-metrinen tähän. Ja sitten jos joku tilaisi meiltä tommosen, tai voisi olla isompikin, mutta niin silloin meille ei jäisi niitä muoveja yli. Me voitaisiin 2 tehdä tollasta jollekin. Jos kiinnostaa, laita. Kännykälle ei välttämättä sähköpostiosoite näy kanavan tiedoista, mutta jolle laita sitten niin selain moodiin sitä. Niin, mutta siellä on kyllä sähköpostiosoite, niin voi laittaa sähköposti, jos kiinnostaa. Me ajateltiin hinnaksi niin kuin paketti valmiina 700 €. Kaikki puuosat, kaikki pultit. Eli me niin kuin kasataan se valmiiksi. Ja sitten joko tulee itse hakemaan tai erillisestä korvauksesta me sitten toimitetaan ja kasataan se. Et sanotaan, että alle tonnin saa tollasen 44 kasihuoneen ammattikäyttöön tarkoitetulla muovilla ja on varmasti kestävä. On varmasti kestävämpi kuin yksikään noista, mitä tuolla rautakaupoissa ja muualla myydään. Eli viestii vaan, jos kiinnostaa. Niin näistä muoveista, kun se on 32-metrisen muovi, niin me saataisiin siitä just näppärästi se 20 metristä. Itsellemme ei todennäköisesti sitä tarvita, mutta se 220 metristä olisi tähän tosi hyvä. Se täyttäisi sitten tämän alueen ja tähän pieni väli vaan ja siihen verkkoaita ja verkot joka puolelle, ettei peurattu. Täällä niitä menee ihan niin kuin sillä, että melkein juoksisi kiinni, jos olisi hiukan hoikempi. Eli tämmöinen idea meillä tuli. Ja nyt mä luulen, että me tehdään seuraavaksi toi sokkeli, jos se on kuivaa. Ja palataan, kun jotain tapahtuu. Heti tuli asioita mieleen. Niin. Se, mistä mä puhuin niistä hinnoista, niin ei mitään tommosia puhujuttuja. Se oli mun jotain kokeiluja, vaan siis ihan tällainen kuin tää on. Ja siihen voidaan tehdä ikkunat, mutta sitten siihen voi ottaa lisävarusteita. Noi avaajat, ne oli jotain 40 luokkaa kappale. Voidaan laittaa tuulettimia, jos haluaa varmistaa sen tuuletuksen. Noita telineitä. Tässähän meillä ei ole nyt, mutta voidaan tehdä sitten muutamalla kympillä sitten. Katsotaan täältä puolelta. Ja ihan mitä vaan. Jos on omia ideoita, niin kyllähän me mielellämme tykätään tästä hommasta. Mulla oli täällä tämmöiset telineet.
me rautalangalla kun tekee, niin on todella tukevat. Joo. Ja tosiaan nämä on ollut kyllä tosi vahvoja ja noin. Tehdään sitten viimeisten päälle, jos joku haluaa omilla ideoilla. Jes, vaihe 5 kaarta ja sokkelia lisää. Ihan ei mennyt toi penkkijako sillä kun mä olisin halunnut. Ilmeisesti meillä on hiukan ollut eri tässä. Eikä kyllä pitäisi. Mutta hiukan epätasainen että se on. Sillä ei ole sinänsä merkitystä, kun sit se saadaan kyllä tasattua sen mukana aina kun tehdään. Siinä on niinku 1, 2, 3. Se jää tuohon 4. niinku päälle vähän. Ja mä uskon, että en ole kyllä nyt mitannut sitä, mutta sitten nähdään, kun se laitetaan päätylaudat, ei kun pattingit. Mut joo, se on niinku periaatteessa puolessa välissä, jos 1 kaari laitetaan, mutta ei me laiteta, kun me tarvitaan sitä mitaksi tonne. Ja nyt ollaan jo, ei tässä nyt sit pitkä matkaa, jos tehdään. Siihen menee nyt 1, 2, 3, niin sitten olisi 8 jo ja 11 tai 12. 1, 2, 3, 12 on tossa, niin jos ihan sama tehdään, niin 4 sitten tämän jälkeen vielä. Joo. Ihan hyvä tämä. Ja aurinkokin rupesi paistaa. Että ei ole yhtään paha tehdä, mutta nyt pitää voida valmistella muita hommia. Annetaan tämä nyt hetki aikaa. Otetaan sen verran, että noita kakkosputkia katsotaan tuolta, että ne on kaikki väriset, ne pääsee kunnolla kuivaa. Tällä kelillä ei hyvin kuivaa, mutta nyt kun aurinkokin paistaa, niin vetää plussalle, niin mikäs siinä? Kyllähän ne siitä kuivaa. Sinkkimaali on nopeata kuivamaan. Siihen ei tosiaan sitten tarvikko. Ei me kyllä yhtä kokonaista tohon, mutta no, jos se menee vähän yli, niin ketä se haittaa? Varmaan varily, niin en tiedä. Mut joo, on niin mukava olo nyt, kun näkee kaikki, että on linjassa toi yläosa ja muutenkin, että kaaret on niinku tosi kauniit. Vähän se vaatii hengästymistä ja tekemistä, mutta tulee se siitä. Katsotaan, päästäänkö huomenna vai milloin jo seuraavan kerran. Mut tuleva viikko näyttää sen, että voi olla, että tehdään valmiiksi. En olisi uskonut, mutta katsotaan riittääkö äijän kunto.